takes lies by the dozens. Samurai cone, fine-tuned with frugality. My sword sings death, cut him down with brutality. Battlefield my home with every stone that I'm stepping on. A single swing eviscerates entire unit echelons. Cleave to the left, quarter moon to the right. Leaving the dead for the few left to fight. Exhumed to their burials, pliers and crypts. Assuming they don't burn and the fire repeats. Strike down on the shoulder, slice, pivot and slash. Pitäisikö munkin hommata Shadow Beast? Kun siis siinä on se, että se pitäisi stunnata myöskin vieressä olijat. Joo, siis joo. Se on tehty, se on periaatteessa niinku aluetaito. Toi pulli on kyllä siis todella hyödyllinen. Niin, mutta se on vain yhteen kohteeseen. Että sä pystyisit niin. Niinku, niin, Shadow Beastillä syömään yhden ja vaikka pari siitä ympäriltä sitten nokkaamaan. Mm. Mikä se pullin se upgradeattu muoto on? Mä en muista. Tää tarkistaa. No niin, Spider-Man on tullut neighborhoodille. Friendly Akatsushi neighborhood Spider-Man. Saatte sen sieltä ilmeisesti. Tainnutan. Ei, eli ei tapeta. No mä en ainakaan tappanut. Siinä toisella puolella tulimies. Tuossa olisi kyllä vedetty aika helmistä tonne. Tänne näin kuvaan tästä näin. Jää kato tuossa. Ai helposti. Miten se tapahtuu tässä? Okei. Okay. Nice. Okei, okay, se niin vituus. Joo, eikö siis mä olin just sitä nokkaamassa, kun sä teit jotain. Niin sitten se ei periaatteessa ottanut kumpaakaan komentoa vastaan. Joku semmonen tapahtuu. Mä vedin tuonne, se oli, mä huomannut, että se oli tuonne kattomassa justiin. Ja tää on jännä, että se pystyy niinku tavallaan se voi rekisteröidä aina vaan niinku yhden pelaajan iskun tavallaan toi niinku jos tekee niitä kuolet niinku semmosen, että siihen tulee se oranssipallo. Joo, tosin mä ymmärrän ton, koska siis se on helpompi ohjelmoida sillä lailla. Ton vois tietysti houkutella. Mä saan tän tänne houkuteltua. Joo, se ei niinku mihinkään niin. Mun on ihan täysin. Tuossa on toi. Saa tuolla kristallilla. Joo. Tai ei saakka. No. Siinä on kans tyyppi, joka saattaa nähdä se. Otetaan tää ylhäältä yhden. Tuli miehen kyllä meni, mitä sä saat. Meni jo.
Eksi vieressä on yksi. Seinän takaa vaan. Seinän aika rutaalia. Toinen mies meni suutu. Ja sitten, miksi ne, mä en ymmärrä tätä peliä, siis... Siis välillä se niinku... Siis, joo, en tiiä. Ei tää tottele komentoja, mä en ymmärrä sitä. Joo. Se voi lagista olla. Jos se on se nettiyhteys. Jotenkin vaikuttaa siihen kanssa. Porukkaa menee. On saanut tämmönen... Katoppas, löysin blueprintit. Oi oi, mistä? Oranssi väri. Tällä luolasta. Eli sä hyppäsit sinne ylös. Ah. Ei nähdykään tota silloin viimeksi. Tuolla yhdellä kaivosmiehellä oli mielenkiintoinen työpaikka. Tehdäänpä tällään näin. Nyt näet jotain hienoa. Ots, mihin toi menee? Mennäänkö tuo? Noni. Nice. On kiva käyttää houkuttimina noita. On niitä aika paljon vielä täällä näin, ettei kannata hälytystä tehdä, koska sitten tämmönen pienimuotoinen swarmi voi tuolla. Jep. Mä en sattu tosta. Tästä se on. Varo, se on vieripää. Hyvä. Missä suunnassa se kohde on? Henno. Se on siellä kristalli tuolla niinku itse asiassa tuolla missä näitä kristalleja siellä semmoinen sisäänkäynti semmoiseen tota okei. Luollaan tai semmoiseen tota missä on jähmettyneitä arakenkameja. Ahaa. Oh no. Katsiini. Mä oon spavnailee tuohon. Pahikset tuli paikalle. Tsuu, nukiu
Breach the area. Hetkinen. Escape. Tänne jos palaan uusia vartijat. Eiku on tänne. Kukaan ei varmaan... Eiku joo. Saattaa nähäkin. Yläkautta varmaan pääsee taas varmemmin. Mielestään näkemässä. Otaks sen flyppen, mikä tulee sun luokse? Juu. Tai mä yritän ainakin, jos se antais mun ottaa se. Jos tuolta toiselta puolta saa ton yhden muutaman leirin ottaa. No joo. No ajoitus nyt oli kunnossa kyllä. Okei, ylhäältä tulee tulta. Flippeni on vähän huonossa kunnossa. Ja täällä on joku vähän riahunut. Oh shit! Emme olleet me. Oltiks me? Ei. Ei. Ne on niinku pistänyt ne, mitkä me tainutettiin, niin palasiksi. Ai nyt sä oot coastina taas. All hostiles killed, vai? Niin se taitais menikin sen vaatia. Kaasu da.
Miyoshi, medaleno. Nobu, Akaiko Iritsa. Ishu wa bara nenshu kokuso to Akachi Stark da. De, oro no shimu? Tashira. Tare, denise raiho, wanata. Uputaka, denihase no. Ah, Tana. Follow up no. Upoda, Fura. Bo? Nie, Fura no. Ah. Tana. Aragami, Saino Mienasho. Saruwako. Nie, Kishi, Osu Mednai. Kara to teru na noshire. Deni no ko. Ha? Wata nie. Wata kon ni tana de. Ai mo hi da. Ne. Ha. Natsure yareka desu ne. Oka. Joo. Mä käyn veskis. Jees. Vähän jerkkua tosta kivestä. Okei, neljännessä kappaleessa nyt. No niin. Essential samassa vaiheessa. Essential ore. Ja pitää pesantteja taas auttaa ilmeisesti. Miltä tää näyttää susta? Peruspäivä. Jep, peruspäivä. No sitten. Sitten vaan työtyy kostaan. Okei. Tää on vaan, siis tää on niin ihana. Tää on niin ihana oikein. Mä tuun tukeen sua. Tää on niin ihana tää peli. Ei luoja. Mitä sä olit tekemässä? Mä pistän sen lohikäärmeen yhden tyypin kimppuun, niin se äijä pakenee sitä lohikäärmeestä. Se lagaa niin paljon, että se lohikäärme niin kerkeä ottaa sitä kiinni. Aha. Se ei niinku lukittanut siihen, vaan se... Oi. Nice. Kiva juttu. Justiin se. No huhu. Se voi olla lakista kiinni. Mm. Mut tota, joo. Se vaan erikaaduttiin ihan eri reitiä. Me hoidettiin kohteita siellä. Niin, sehän meni ihan hyvin muuten. Meillä oli ihan metodit kohdallaan, että oltiin tyhjentämässä sitä kylää sieltä. Jep. Joo, meillä meni ihan hyvin kyllä. Ei siinä muuten mitään, mutta mä hyppäsin liian korkealta ja mä kuolin sen ekan kerran. Muuten ei olisi tullut failia. Tosta niinku lajitusta. Se nyt ihan tyhmä syy. Nää tulimiehet on kyllä niinku... Ne huomaa kyllä kaikki aina. Joo.
Okei. Okay. Siinä lähti kohde. Nyt on paha. Nyt on kaikki vähän näitä. Yks on mestari hoidettu. Ui perkele. Flyppen sinusta sun ja mun välissä vasemmalla oli, no jo yksi. Heksi hoitaa. Mä voin hoitaa. Ei se antanut mun tehdä mitään. Mitä? Joo. Mä en pysty mennä kimppuun. Joo, tässä on näitä ongelmia. Ihan hyvä nettikoodi tässä pelissä. Tuolla on yksi uus. Saat sä Henri ton otettua vai? Odota mä. Katsotaas. Pikat siellä. Otetaan, me ollaan vähän erittäin taas. Ei vittu. Miten tää vittu, kun mä oon ymmärtänyt tätä peliä. Vittu. Joo, se jano... Joo, siis... Se on niinku kun mä... Siis mä mesmerisoin jonkun tyypin, kun se on Akramu. Sit sen tulee se kill-vaihtoehto. Joo. Mut se ei tee sitä. Joo, se ei aina sit tee. Sit se niinku jotenkin... Se vaan hyökkää normaalisti ja sit se... Joo, mulla kävi äsken just toi sama juttu. Tuntuu siltä, että et siis tässä on... tää on hyvin lagiherkkä peli. Ja tehoi sitten se. Nättiä. Niin se piti tappaa eikä... No just joo. Sillä päällä, miekan teräpällä päällä hoidella. Se löyt sitä kautta sillä tylpällä päällä. Mikäs tilanne siellä on? Ihan kai ok. Kaikki on varmaan nyt täältä alakaupungista otettu. Alakaupunki on jo hengen. Joo, kyllä. Joo. Sitten näyttäis. Ottaa tän tästä. Vetäkää vaan glitsaa nyt mitenkin. Vitality potioneita muuten. Miten sinne pääsee, Henksi? Tuut vaan tuosta maastakin pääsee tyyliin, tai sitten hyppäät ja Shadow Leapillä vaan tuohon okay. Ikkunan kulmaan. Miten maasta pääsee? Ah, niin siellä on sen nipetä just. Täällä on joku pistänyt hengiltä. Ei mitään hätää kaikki. Tai siis, ainakin mä luulin yhtäkkiä noilla, koska siis mä tein katsmoltilla, mutta... Toi on hyvä toi Sonic Grenade, kun se... Jos on kaksi niin kun, vastustajaa vierekkäin, niin se... Niin kun, sekoittaa molempien päät, kun se heittää. Shadow Killinkin pitäisi sekoittaa. Tulimies. Joo. Kaikkien näiden efektien pitäisi tehdä jotain, mutta mä en tiedä tekeekö se. Joo, se on nettikoodi. Mutta tulimies on kattelut. Näki minut. Kattelee tänne vasemmalla. Voisin syödä ton yhden. Joo. Tai pystynkö mä? Pystyn. Ruumis hävisi. Kertaa on, mutta ruumis. Tuli varmaan itsemurha. Niin. No toi kääntyy toi yks, niin mä otan tosta tuon.
Jestä, sait tulimiehen hyvä. Taputsa vaikka täältä talosta nää. Tuo on yksi kohde. Hei, tota... Tehäs tälle. Nice. Mä vihelsin tota. Rami näkee vasemmat. Taas kolme tyyppiä löysi yhtä aikaa. Joo, pitäis vaan sanoa aina, kun menee tappaan joku, että... No, niin mutta se on hyvä, että on kolme miekkaa varmistamassa, että varmasti kuolee. Joo, mutta tää nettikoodi ei osaa muuta kuin yhtä niistä käsitellä, että... On aika innokkaita. Joo, innokkaita niin joo. Nyt se ei taaskaan tehnyt. Nice. Voisi ottaa tuon tuosta ihan tuosta alhaalta. Hyppää. Nice. Sehän menee smoothisti. Tulee yksi sisään. Joo, mä päästän sen ohitte. Yes. Nice. Nyt oli vitun synkkonaus. No niin, nyt toimi. Eikö se oli sun, se oli Henksin. Joo. Palustaa nyt. Kolmisteen. Joo. Se vähän eri meininki. Se ei kuule vihellystä. Ihan kaukana. Kuka menee? Kyllä kannattaa viheltää. Okay. Mä voin mesmerisoida tän tyypin tästä. Se pysähtyy. Ai ei siellä. Hyvä. Nice. Nyt on oikein kaasuryhmä toiminta. Voi mennä täältä ottaa tänne. Joo, se on helppo ottaa.
vaan tuo ruumi seittää pois, kun muuten se nähdään. Oh, täällä on kaksi. Joku syötiin siellä. Joo. Shadow Beast tarvii vähän snackia. Toi smoke screen on kyllä. Mistä Sami vaan vitality potioni naamaan niin. No niin. Sinne on hoideltu. Tapetaanko me vielä täällä nää tyyppiä kuivuksi. Tapetaan vaan. Okei, nyt toi on. Se on varmaan siinä. Aika hyvin. Kaasuninja tuli. Nyt kuva ei kuolla. Tiputa ja kuolla. Kukaan ei nyt kuole Fall Damageen. Päästetään kenttä läpi. Otan oikein ekstra rauhallisesti nyt, ettei vaadu mitään. Ei vaan sattus mitään. Ettei vaan sattus, joo. Vetäkää vaan vitality pois. Mitä yksi? Jäi henki. Mitä ihmettä? Se oli vahinko. Varmaan vahinko. Ei kun unconscious. Joo, se jäi sen nokattiin. Joo. Okei. No, toi on tää on niinku tämmöstä psykologista sodankäyntiä. Tietetään yksi henkiin. Niin se kertoo, kato. Se kertoo, että joo, kyllä. Se on tehokkaampaa itse asiassa. Iskee heidän sydämen.